This video has been made possible by RSH Esport Company. Check more about it in the description below. 3, 2, 1, go! Kolme, kaksi, yksi, aja. Oikea serppo, 5. Vasen 99. Vasen 95. Oikein 90 tilaa. 3. Oikein nopee heti. Vasen serpo. Ja oikein nopee. Kirra kirraa. 120. Vasen nopee. Yli tilaa. 5. Vasen 90 tilaa. Huomio oikea laita. 5. Vasen helppo. Ja oikein helppo. 6. Keskeltä. Hyppy. 140. Huomio. Vasen 90. Oikea serpo. Ja vasen eri. Huomio. 3. Oikea laita. Suoraksi. Vasen helppo. Ja vasen nopee. 5. Oikein nopee. 8. Vasen laita. Huomio. Suoraksi. Heti. Vasen 99. Vasen K. Ja heti. Oikein nopea. Vasen K. 4. Vasen 90. 100. Vasen 94. Oikein 90. Tilaa. 3. Oikein nopee. Heti. Vasen serpo. Ja oikein nopee. Kirra kirraa. 100. Vasen nopee ja yli tilaa. 6. Vasen 90 tilaa. Huomio oikea laita. 3. Vasen helppo. Ja oikein helppo. 6. Keskeltä hyppy. 140. Huomio vasen 90. Oikea serpo ja vasen eri. Huomio 3. Oikea laita suoraksi heti. Vasen helppo ja vasen nopee. 5. Oikein nopee. 8. Huomio vasen laita suoraksi ja heti. Vasen 99. Vasen K heti. Oikein nopee ja vasen K. 4. Vasen 99. Vasen 94. Oikein 90 tilaa. 3. Oikein nopee, heti, vasen serpo, ja oikein nopee, kirra kirraa, 100. Vasen nopee, ja yli tilaa, 6. Vasen 90 tilaa, huomio oikea laita, 5. Vasen helppo, heti, oikein helppo, 6. Keskeltä, hyppy, 140. Huomio, vasen 90, oikea serpo, ja vasen eri, huomio, 3. Oikea laita, suoraksi, heti, vasen helppo, ja vasen nopee, 5. Oikein nopee, 8. Huomio, suoraksi, suoraan, 100. Vasen K, maali.
3, 2, 1, aja, oikee serpo 5, vasen 99, vasen 95, oikee 90, tilaa 3, oikee nopee heti, vasen serpo ja oikee nopee kirraa 120. Vasen nopee, yli, tilaa, 5. Vasen 90, tilaa, huomio, oikea laita, 5. Vasen helppo, ja oikea helppo, 6. Keskeltä, hyppy, 140. Huomio, vasen 90, oikea serpo, ja vasen eri, huomio, 3. Oikea laita, suoraksi, vasen helppo, ja vasen nopee, 5. Oikein nopee, 8. Vasen laita, huomio, suoraksi, heti, vasen 99. Vasen K, ja heti, oikein nopee, vasen K, 4, vasen 90, 100. Vasen 94, oikein 90, tilaa, 3. Oikein nopee, heti, vasen serpo. Ja, oikein nopee, kirraa, 100. Vasen nopee, ja yli, tilaa, 6. Vasen 90, tilaa, huomio, oikea laita, 3. Vasen helppo, ja oikein helppo, 6. Keskeltä, hyppy, 140. Huomio, vasen 90, oikein serpo, ja vasen eri. Huomio, 3, oikea laita, suoraksi, heti, vasen helppo, ja vasen nopee, 5. Oikein nopee, 8. Huomio, vasen laita, suoraksi, ja heti, vasen 99. Vasen K, heti, oikein nopee, ja vasen K, 4, vasen 99. Vasen 94, oikein 90, tilaa, 3. Oikein nopee, heti, vasen serpo, ja oikein nopee, kirraa, 100. Vasen nopee, ja yli, tilaa, 6. Vasen 90, tilaa, huomio, oikea laita, 5. Vasen helppo, heti, oikein helppo, 6. Keskeltä, hyppy, 140. Huomio, vasen 90, oikein serpo, ja vasen eri, huomio, 3. Oikea laita, suoraksi, heti, vasen helppo, ja... Vasen nopee, 5. Oikein nopee, 8. Huomio, suoraksi, suoraan, 100. Vasen K, maali. Yeah.
Mm-hmm.